Joulun lähestyessä otat ehkä jonkun DVD-elokuvan kotoa ja katsot sitä luokassa. Onko tämä sallittua? Ei. Luokkahuone lasketaan vielä julkiseksi tilaksi, jolloin tarvitaan lupa. Tätä lupaa saadaan MM-viihdepalvelusta ja sitä voi hankkia koko koululle vuodeksi tai tietylle elokuvalle. Jos haluat esimerkiksi 500 oppilaan koululle tämän vuosilisenssin, se tulee maksamaan noin 2500 euroa. Ehkä mietit, miksi minulla on aina puhelin tässä lähellä. Käytän sitä äänen tallentamiseen. Ilman tätä ääni kuulostaisi tältä. Eli jos käytät ainoastaan kameran mikrofonia, joka sijaitsee vähän matkan päässä, äänestä tulee aika kolkko ja sitä ei jaksa kovin kauan kuunnella.